kyllä se on mega liian. Tuolle kentälle pyrkitään. 7 Taneli Ruuskanen. Riku Juhala. Kelpaa meille kotiyleisölle. Pesät ovat nimittäin täynnä, eikä taululla ollenkaan. Lyöntipaikalle astuu kapteenin elkein 12, Simo Rehunen ja kättä yhteen. Lauri Kuronen. Pesät kuitenkin täynnä. Lyömään 3 Jari Ojala. Tomi Kosti saaksi. Elät! Kupperi! Ääntöpojat tää touhuu kaikki nyt suotahan. Takaisin! Tomi! Alas vaan!
Ojalan viimeinen niukasti laiton, kolmas palo syntyy tästä. Neljännen aloittavalle mennään Kumpikivillä mukavasti 5-0 kotijohdosta. Viimeisellä laiton ja toinen palo. Lyömään 5 Jani Kapuinen. Väri Taino vaihtaa. Täällä sitten Veikkaa! Rauhana! Vielä Veikkaa! Etipäsä täynnä. Lyöntipaineja tuomara 6 Jesse Arsala. Turunen hakee tämän Forssonin näkyyn ja siitä kolmas palo kolmoselle. Hyvä yleisö, aitan applaudit. Tässä oli kyllä mukavan lyhyt ulkovuoro kotijoukkueelle. Ja niinhän siinä kävi. Nyt ei tarvikaan enää pelata mielen lopettavaa, ollaan 5-0 johdossa. Joten tämä ensimmäinen jakso menee kotijoukkueen nimiin 5-0. Ja hyvä yleisö, muistakaa täällä ykkösten takana tuota palvelua. Monipuolinen kioski, kahvia, teitä, pullaa, karkkia ja Korpelan makkaraa. Ja jatketaan tuossa piakkoin tauon jälkeen. Oli Hiltunin varallinen. Oli hyvä. Neille sanoo. Siitä äkkiin paita päälle kukka huomaa mitään. Ai!
vai? Niin sä olet päässyt pois jo? Okei, et päästy niin vähän. Mulla tarvitaan muualle enemmän tosiaan. Thank you.
aika on? 16-18. Tätä vasta. Melkein. Vittu on liikattu. En mä ainakaan tein loimaa saatana Suomen peliin. Vittu jo pios vastaan. Ihan vittu on vastaan. Ei vittu. Pysty kopilla jumala. Koppari kattoo tällä enää eteenpäin. Sitten tulee yksikin pallo ylittää. Kaveri vettää. Jumala. Eurojoen säästöpankin henkilökohtaisen tapaamiseen helposti ja kätevästi netissä. Pysyttäkää IP! Aikaa Jyri lentää. Kyllä. Noniin, Jyri näin. Tykkä. Siellä joo, yka kolme! Tervästi heti alkoi. Ensimmäinen jakso meni siis kotijoukkueen nimi puhtaasti 5-0, mutta nyt aloitetaan taas puhtaalta pöydältä. Kumpikaan joukkue ei ole ilmoittanut vaihdoksia, joten samoilla kokoonpanoilla mennään. Eli lyönnit lähtee numerosta 1, Lauri Koronen. Mennään! Komea lyönti, mutta kakkoselle se matka tyssäsi tällä kertaa. Ensimmäinen risti heti taululle, mutta onneksi on nopeita jalkoja. Jokeriosastolla lyömään 12, Simo Rehunen. Lauri ihan oikein yritys. Päin Simo! Ja Rehunen sinne myös menee vaihtamaan. Tulee 2, Tomi Turpe. Kun mä menin, mä nyt kyllä sieltä vielä tulee. Ehdi! Vilku näyttää. Ehdi! Kolme! Älä! Vaikka pesää. Sami! Älä! Mini! Siellä taas etulukien löytössä mukana toinen risti on kakkospesälle. Nyt maille varten 3, Jari Oja. Pystykoppi kentä tyhjäksi ja etenemään lähtee 4, Jyri Tarvo. Läpäriä, Sami sinne! Pääskin mennä. Oh.
Katajista on viimeinen kolmas kopparin eteen. Kaksi! Tilanne. Mennään tästä vielä. Yksi! Kuusi, Jouni Haapää. Etukäsittä haavat tyhjä kenttä ja kaksi paloa taululla lyömään. 7 Taneli Ruuskanen. Ruuskanen täyttämään ykköstä voittamaan. 8 Iiro Turonen. Hyvä Iiro! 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 Läpärillä vai kaikkeen? Helposti etupesät täynnä. Haluaa lyömään 9 Reppu Kumaa. Suorituksella pesä täyteen. Kaksi paloa taululla. Taidon varteen astuu Jokeri 10 Jari Kivimäki. Hyvä tänne! Kahdella lyönnyä turkisen kentälle etukäsen täyteen.
Paletti pieni, säilyttää. Aksion! Älä! Ykköseltä takapalo. Takapalo kuitenkin täynnä. Lyöntivuoro 4, Miro Marttila. Täällä! Hei! Marttila hoitaa pesät täyteen. Yksi palo taululla vuorolla. Ja ajoasettu purkamaan 5 ja Mika Puhu. Tuli! Aidat, aidat! Jepäi! Tästä toinen risti tulee kotipesään, mutta ajo jatkuu. Ja nyt lyömään 6 Jesper Forsman. Jatke ja Iiro kääntönäppi. Hakoniemi ja Marttila tilanneet vierailijoille 2 etupesän täynnä lyömään. Lyömässä 7 Miko Hännikäinen. Kopilla kenttä tyhjäksi etenijöistä. Tyhjälle kentälle pyrkimään 8 Joona Peltoniemi. Peltoniemi ykköselle vaihtamaan. 9 Jere Solla. Vieläkin. Mene!
kyllä tämä kakkospuoli kiinnitetään aivan täydellisesti siitä vieraille. Yksi juoksu lisää tilille. Tilanne 0-3. Tilanteella siis jatketaan nyt lyömään 11 Veikka Terjo. Valauri! Tällä siitä. Terjosta haava tykköselle jokereen jatketaan. Nyt lyömään 12 Ahokas. Otto koko ajan, hei! Hei! Kärkylle! Täällä! Täällä pallo! Hiiro, pesätään te!